Hieman alakuloisin miettein ollaan tässä nyt Kalle Tyrkkään kanssa pelin jälkeen. 2-6 tappio Vaasalle, summa summarum. Joo, ei kai sitä tappion jälkeen iloinen voi olla, että sit on väärissä hommissa, jos tässä naurattaa kauheasti. Päivää oli pari teemaa, että kauden parasta tarvitaan, jos meinataan voittaa. Siinä oltiin aika lähellä. Viimeistely oli sitten toinen, että kumpi tänään viimeistelee paremmin, niin voittaa, ja siinä sitten epäonnistuttiin. Pieniä asioita. Pieniä asioita, siellä oli monella kaverilla semmosia tuhannen taalan paikkoja. Heikki tempas puolesta metristä yli ja Vili tolppaan ja niin edelleen. Ne oli niitä varmaan niitä käännekohtia, että kun ne olisi meille pomppinut. Joo, sehän on aina sentti sinne ja sentti tänne, niin tiukan pelin marginaalit on pienet, että tänään ne oli Vaasan eduksi ne hommat, ja ei mitään, kaikki kunnia Vaasalle, että varmaan on keväällä kyllä kärkikahinoissa, että hyvä jengi, ja sitten vielä Pasilla hyvä tuuri, että sai vähän palloja kiinni. Niin. Näin on, mutta kuitenkin oma peli oli hyvää ja liikkuvaa, että siitä on hyvä lähteä rakentamaan, ja niin kuin on todettu monta kertaa, divari on tasainen, ja joka peli on voitettavissa, kunhan se pallo vaan meille pomppii. Joo, kyllä sitä se on, että tasainen sarja ja jokainen vastustaja on mahdollista voittaa, mutta sitä just tuossa sanottiin, että ei nyt liian syvälle saa tuntemuksissa vaipua, ei kukaan aina voita. Että hyvin tässä nyt on kuitenkin kausi lähtenyt liikkeelle ja tänäänkin, niin kuin sanoitkin, niin pirteä hyvä esitys, että ihan hyvillä mielin eteenpäin sen suhteen. Nyt pieni treenijakso ennen seuraavia pelejä. Ei muuta kuin sieltä uutta iskua. Joo, kyllä. Vähän huilataan ja treenataan, ja sitten siinä onkin heti tauon jälkeen, taitaa olla viikkoa heti 4 peliä, että onko siinä lauantai himas, sitten on se maanantai Kapin peli Jyväskylässä, torstai Oifissa ja lauantai Turussa, että aika tiukastihan se siitä heti sitten taas alkaa. Mutta. Siellä sitten uuteen taistoon ja niin laskuusiin voittoihin. Kyllä, näin tehdään. Kiitos Kalle. Kiitos.